nyt ollaan taas pyörän päällä. Mä oon päätynyt Leville. Mulla on tää syklokrossari mukana. Sit Lovisan keikasta innostuneena mä tein taas tol Stravan karttasysteemillä, niin tein jonkun hienon reitin. Ja se on tosi hieno, koska mä oikeastaan taas tiedä, mitä siellä on. Mä yritin tehdä sen sillä, että ei olisi hirveästi asfalttia ehkä ja jotain pikkuteitä ja sit ehkä noit vaellus- tai jotain ulkoilureittejä. Katoin noista säännöistä, että tää pitäisi saada pyöräillä niin kuin about kaikilla noin reiteillä. Täällä on tosi kuuma, yli helle rajan. Mä en tiedä, matkan varrella saa vettä tai ei saa vettä. Tosta mä kävin äsken hakee. Mulla on itse asiassa tuli nyt joku ehkä 7 kilsan siirtymä tuolta. Mulla on tuolla jossain rannassa, jossain taija dumppas mut sinne, jätti kamat ja miehen sinne ja siellä on leiri ja lähdetään kattelee 105 kilsaa. Ai niin, se unohtui muuten äsken tosi intros sanoa, että tuli eturenkaasta jo tosta kulutuspinnasta lensi litkut läpi tosta tulomatkalla tänne. Lupaa ihan hyvää, katsotaan mitä tästä nyt sit seuraa. Mut siis litku paikkas. Ainakin nyt alku on asfalttia. Toi snööreni, mitä tää suunto näyttää, on ihan hauska siinä mielessä, kun äsken kohtaa niin kun mä jotenkin risteen ton reittini kaa sit tos ihan lopussa. Ja toivotaan nyt, että tää oli tää mihin piti nyt mennä. Kun ei tää tosiaan, tos näkyy musta viiva ja nuolia. Koitetaan pysyä sen viivan päällä. Nyt taas risteä reitti. Ei valittanut offroadeen, eli jatketaan tänne päin. Tuttuu reittiä tätä. Mä ajoin äsken tohon starttipaikalle. Oisin voinut tietysti jatkaa jo tonne, minne se reitti menee, mutta piti käydä täyttää vesi tossa ja tekee intro niin sanotusti starttipaikassa. Jos tää reitti on menestys, niin mä jaan sit jonkun GPX-jutun tai jonkun Strava-jäljen tohon. Link in description, niin kuin sanotaan. Itse asiassa nyt kun mä katon tätä reittiä, niin kyllä mä taidankin olla poissa reitiltä. Mutta mun olisi varmaan pitänyt mennä tuolta ylhäältä jotain lenkkipolkua tai jotain, mutta tästä me päästään takas reitille. Just kun manasin mielessä, niin tuo asfaltti on niin tylsää, mutta siellä olisi varmaan ollut joku lenkkipolku. Huipulla tuulee, tuikku. Tuossa näkyy liikennemerkki, et tie loppuu, pyörätie jatkuu. No niin, pääsemme itse asiaan. Ulkoilureitti. Se mikä tässä on lupaavaa, niin tuossa on nyt tollanen polkupyöräilijän kuva, tosin ei kippurasarvisen. Hän ei ollut kippurasarvinen. Mä oon kävellyt aika paljon nousumetreitä tässä nyt kuluneen viikon aikana. Yli viikko nukuttu teltassa. Tässä on tämmöstä hakepohjaa, joka rullaa niin tanasti. Sitten se Loviisan reissu oli niin siisti, kun oli vetomiehi messis. Jos tää on tätä haketta nyt kovin pitkään, niin sen mä tiedän, että mä en luovuta. Mutta en mä tuu tästä kyllä nauttimaankaan. Pienin leipää jo valmiiksi. Kippurasarvi meininki. Luojan kiitos, toi hake loppu. Sitten vaan pitää toivoa, renkaat kestää. Ja kaikki muukin. Pyhän kierros. Ja jotain muuta, kylttejä. Mullahan on tavoitteena ajaa niin kuin ihan minimissään 100 kilsaa joka viikko. Ei se aina toteudu, mutta kuitenkin pitäisi olla helppo homma. Työmatkoista tulee melkein. Viime viikolle tuli tasan 0, kun oltiin tuolla telttahommissa.
Nyt otetaan, mä en ole varma, onks nyt maanantai ehkä. Otetaan ne takaisin ja no ei sit tällä viikolla paljon enempää tuukkaa kuin on toi enska kisa. Siinä mennään hissillä. Hissinousullisia kilometrejä ei lasketa. Näin on sääntö. Nää sentään lasketaan ihan kunnon työstöä. Piti vaihtaa nää ruuvikiilallisia. Nämä. Nyt en muistanut. Saman tien paarmat kimpus. Just tosi ihmettelin, kun 23 minuuttia vasta ajanut. Mä en ollut sen alkuspiikin jälkeen näköjään laittanut takaisin päälle tota juttua. Siinä Loviisan keikas meni reilu 3 tuntia. Nythän mulla on jo data täysin sekaisin, mutta se miltä tällä hetkellä jalat tuntuu ja miltä tää reitti vaikuttaa, niin me veikkaan, että tää on joku 5 tunnin setti. Pituus on kumminkin suunnilleen sama siinä Loviisas. Ihme, ettei tuu yhtään kippurasarvia vastaan. Ihme homma. Kohta tulee joku mutka, mut mä en tiedä saako mä jarrutettua. Aika rapsakkaa menoa. Siinä oli joku hybridiä ja ai saakeli. Huhhuh. Se tuntui erikoiselta. Reitti suljettu. Trail is closed. Ymmärrän, mutta jos mä en pysty seuraa tota viivaa, niin mä en tiedä mitä mä sit teen. Mä käyn kattoo. Mä olis pitänyt mennä ton suon poikki. Tää kyllä on tuoreet renkaan jälkiä, mut mä oon nyt vähän poissa reitiltä. Tää kyllä kääntyy takaisin, joo. S1 pakettimatkat kyllä tarjoilee. Sammakko, este. Nää on hyvät kengät kyllä tähän hommaan. Merkkisen kaltio. Reitti on suljettu, joo. Täällä on näitä paarmoja, herranen aika. Kastu jalat. Paarmat saa. Ei pysty. Tuo on kyllä mako saa, jos jää rengas tonne pitkosten väliin. Mä luulen, että toi oli se, tohon loppu se suljettu osio. Ollaan taas reitillä. Suunto tarjoilee, ei oo muuta vaihtoehtoa. Merkkinen. Ylläkselle on 48 kilsaa pyöräreittiä, mut me ei mennä sinne. Meillä on joku oma reitti. Nyt on kova. Pitäis mennä tuota hiihtoreittiä. No, mennään sit hiihtoreittiin. Ja mihin tää nyt tulee sit vielä mut viemään tää suunto. Tämähän on mukavaa vaihtelua näin alkumatkasta vielä kyllä. Tää kyllä on hirveen rengasystävällistä hommaa, kun on noit juuri. Suunto tarjoilee. Mä oon niinku umpi suos. Täällä on muuten kypsiä hilloja. Ei kiinnosta tää ajaminen nyt ihan hirveesti. Tu mitä p***kaa kyllä. Mut siis tää on tässä vaiheessa, tää on vielä ihan
menettelevää periaatteessa, kun jaksaa ajaa. Ja tää alamäkeä. Näkyy tässä, on tässä jotain mennyt sorkanjälki. Mä en tiedä miksi tää on ohjannut mut tänne. Strava saa valita kyllä sen pyöräjutun. Edellinen suljettu reitti antoi uskoa siihen, että kyllä tää suunto aina löytää takaisin niinku hyvää paikkaa. Tää on varmaan fatbikeille ihan saakeli hauskaa. On näkyy joku järvi. Toivottavasti reitti emme järven poikki. Talvella voisi mennä, jos se on hiihtoreitti kerran. Paarmat pyörii uhkaavasti ympärillä. Maal vaan litisee alla. Olisi järkevämpi nyt jalkautuu, mut mä haluan, että mut syödään ja mä haluan uppua tonne suohon. Tää on ihan hyvää tällaista rauhallista pk-treeniä. Pienimmällä vaihteen runttaa menemään. Upp. Sinne uppus. Hittu noin paarmat. Ai. Kelee. Niin kuin niitä ei tuolla leirissä. Kaikkialla saisi jo tarpeeksi. Tässä on jotkut pitkospuut. Ihan sama mihin nämä menee. Pakko päästä ajamaan jonnekin. Mä oon ollut nilkkoin myöden nyt tuo suossa. Mun jalat on täysin märät. Tuolla on joku kylä. Tuolla takas reitillä. Mitä p***u. Nää paarmat on edelleenkin kimpus. Tää oli joku muusa. Muusapirtti. Ei p***u. Ei. Pyörin tossa pihoilla vähän aikaa ja täällä näkyy joku polun tapanen. Tää näyttäis menevän tasan vain ja ainoastaan suolle. Tuossa on noin raksipuut, mitkä on talvireitin merkit. Siinä meni joku risteävä pikkupolku. Tää on taas tätä suota. Moido. Mä oon aika kusessa nyt tää. Ainoa reitti, minkä mä tiedän takas, menee sieltä suon keskeltä. Tääkin on keskellä tasan niin jotain, ei mitään, joku mökki. Mä en tiedä, onko siinä sellaisia, että tänne pääsee ainoastaan hiihtämään. Ja helperin pakettimatkoilla. Tossa on joku joki. Ei oo tarpeeksi kenttää. Tää meni kyllä niin tasan pään persettä kuin ikinä voi mennä. Joo, ei näy niinku mitään. Kai se on muuta kuin suota pitkin takaisin. Pakko mennä. Tässä on vielä yksi tosta risteyksestä yksi polunhaara, mitä mä en vielä koittanut. Hyvältä säkäällä tää menisi niille pitkospuille. Se pitkospu menisi sinne järven rantaan ja kiertäisi sieltä jonnekin merkatulle reitille. Täällä on vaan tää saakelin harmaita taloja. Vittu, kun ei pysy edes puulla. Joo. Se siitä toivomuksesta. Eli käytännössä mulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa nyt kuin suota.
johonkin suuntaan. Mä kokeilen nyt tän alkuperäisen. Reitin mukaan, jos täältä jonnekin pääsis saat. Ei tässä ole enää mitään menetettävää, kun kengät ei yksinkertaisesti voi kastua tän enempää. Onks mitään mielipiteet, jaanko tän reitin yleiseen käyttöön? Ollaan taas reitillä. Siis tästä pystyy ajaa. Ainakin hetken. Katsotaan, mitä tää heinikko tarjoilee. Tarjoilee. Jos iPhone-akut on huonoja, niin mitähän nämä GoPro-akut on? Tää toi toinen akku käyttää säästeliästi, mut siellä on poroja. Pääasiat ollaan taas reitillä. Itse asiassa vähän mun moka, että mä en pitänyt päätä kylmänä, vaan lähin etsiä jotain muuta kuin mitä suunto tarjoili. Ei mitään valitettavaa. Homma jatkuu suunnitelman mukaan. Taas seuraa kysymys. Noudataanko hiihtäjien reittiä, mihin suunto opastaa vai tällaista tietä? Lähin pois reitiltä, koska mä uskon, että tää kääntyy vielä tonne. Tänne, mitä se ei todellakaan tee. Käännös. Tää on sit se hiihtäjien reitti. Näyttää ihan hiton hyvältä. Ei. Tähän sellainen juttu, että painutaan nyt koko reitiltä. Ei näitä hiihtojuttuja voi ajaa. Paarmattana. Tässä on taas jotain mökkeröitä. Näyttää, että täältä lähtee joku ihan tämmönen kuljettava reitti. Jos ei kameralle näy, niin tää on aika kivistä. Pientä kiveä. Mut siis tää vaikuttaa oikealta polulta. Levi 9, ylläs 38. Muusa. Eiks mä ollu jo Muusalla? Tuossa oli kyltti, missä oli pyörämerkki ja pyhän kierros. Koitetaan sitä. Mä oon nyt ihan kokonaan pois tuon mun reitiltä, mut se saa nyt jäädä. Ellei mä yhdisty siihen sit jostain. Ei pussa. En aja tätä. En mä kyllä aja tätäkään. Lähden takas tonne Levin suuntaan. Ei pysty. Nyt ei tiedä yhtään mitä on tulossa, niin tuntuu liian vaaralliselta. Mä nyt kumminkin tein sellaisen jutun, että mä lähdin tonne Ylläskyltin suuntaan, kun näyttää, että se tuo mun reitti tulee siihen kiinni. Vielä pientä toivoa annan silleen, että josko se jatkuisi jotain ajettavaa reittiä. Pitäis ihan just yhdistyä, jos se on sitä. Nyt ollaan taas reitillä. Ei oo pyörän kuvia kylteissä, mut pyhän kierros ja ylläs.
lomps. Laitetaan aika vähän painetta tuolla eturen kanssa. Sitten seuraava pätkä, kun tulee asfalttiin, niin en valita, että on tylsää. Vauhti huitelee siellä 7-9 kilometrin tunnis välillä. Tarkoittaa sitä, että 15 kilometriin on 2 tuntia. Pääsee johonkin tää perseen reiästä. Aakenusjärvi 5. Ylläs. 31. Aakenuskie. Pyhä kierros. Missä ei ole polkupyörän kuvaa. Mitäs tää suunto sanoo? Suunto sanoo, että vasemmalle. Jos pyhän kierroksessa on pelkkä hiihtäjän kuva. Mä en nyt tiedä, kun tossa on toi vaan hiihtäjä. Mut ton kartan mukaan tää on niinku keskivaikea. Toi on vaikea. Musta reitti. Tää on punainen. Täältä sit pääsee jonnekin siniselle. Sitä mä en tiedä taas mihin suunto vie. Alamäkeen vaihteeksi. Pitää mennä rauhas, koska nää renkaat ja vanteet ja systeemit ei kestä niinku ihan mitä vaan. Tää pitää muistaa, että tää on kumminkin punainen reitti. Tupla, ai! Laitetaan ylhäältä ainakin sellaista sileä ja hauskan näköistä kiemurtelevaa polkua. Oh, periaatteessa joo. Ei saa. Aika tarkasti saa noit kevennykset ajoittaa, ettei riko vehkeet. Keskivaikea. En mä tiedä, onko se nyt pyöräilijöille vai jalankulkijoille merkattu. Täällä on pyörän jälki. Veikkaan, että ei oo hirveän kapeita renkaat kyllä. Mitäpä veikkaatte, onks Fatbike kulkenut hyvin? Kolnaku ainakin kulkee. Anan hyvin. Paarmat häiritsee, mut kaunista suomaisemaa. Sata 50. Tää. Mä oon tunkannut nyt tuossa suossa ja tässä mustikkapensaa, kun sylämäkee. Nyt tässä on jotain tämmöistä hiakan tapasta. Jotain mökkeä. Leppälintu huutaa. On tosi kaunis lintu tuo koiras. Sori jos häiritsen pesärauhaa. Jaha, suunto sanoo oikealle aakenuspirtti. Kato. Se on myös hikingi, ei ole pelkkää hiihtoa, eli kenties ei eksytä suolle nyt. Alamäki vielä. Suunto tarjoilee. Tosi yllättynyt, että oikealla on suo ja me ei mennäkään sinne. Ainakaan ihan suoraan. Ai että, ehkä paras asia, mitä mä oon tänään nähnyt. Oh, gravel! Motherfucking gravel! Ollaan ajettu reilu 2 tuntia, niin siitä kyllä puuttuu vähän sitä dataa. 22,9 kilsaa. Ja jälleen puuttuu vähän sitä dataa. 4 tuntia veikkaisin vielä. Totovaara. Maastopyöräreitti. Tää on kyllä jännää, mitä nämä merkityt reitit. Se on niinku tätä, mikä on ihan siis tällaisella pyörällä just niinku pitääkin, mutta maastopyörä. Alkuun tää oli tosi hyvää sellaista pakkaantunutta hiekkaa. Nyt tää on tämmöstä tosi karkeet löysää soraa, mikä elää. Vähän upottaa renkaan alla. Rullaa ihan niinku nolla. Vedetkin alkaa loppumaan kohta. Varmaan täällä on joku hyvä vesipiste ihan jossain kulman takana. T-risteys. Lähdetään pois nyt. Jes! Rullaa vaan. Mä ajoin 20 minuuttia ainoastaan. Tärisyttävää kamaluutta. Mut joo, lähdettiin pois tuolta pyöräreitiltä Palliaisen suuntaan.
Täällä oli mitähän pallivaaraa ja muuta täällä oli. Mitähän maistuu? Saaks tällaisesta juoda? Ei virtaa kovin kovaa. Ainakin mä pesen kädet, no ihan, tää toinen käsi on ihan geelissä. Kittilä 8. Levi 15. Siis mitä merkkejä nää niinku on? Joo. Sanotaanko näin, että kun tässä on tätä irtosoraa taas, niin ei tääkään ole hauskaa. Mut sano suunto mitä tahansa, niin noi suot on nähty. Se on hyvä, kun toi ilmoittaa tää värkki, et off-road välillä. Ja äänimerkki. Onks toi tuuli vai joo puro? Vettä tarvis. Paras mitä olisi voinut tehdä, niin lähtee vaan sinne offroadelle. Hyvissä ajoin. Oho. Nyt tää soratien päättyi sitten tällaiseen. Toi näyttää aika umpeen kasvaneelta. Eikä oo mitään kylttejä. Täällä ei oo oikee niinku kenttää, et saas katsottua kunnolla tota karttaa. Tää on niinku metsäkoneen jälki. Mut siis kulorastait tais lennellä tienposkes. Se on mystinen lintu, vaikee nähdä. Mä oon nyt niinku 4 kilometrin päässä suunnilleen tosta 7-9-tiestä metsän läpi. Sit Kittilää 27 kilsaa teitä pitkin. Ei kai siinä auta. Mä tuo urheilujuomapullo, se on vähän estettä vielä. Se on niin väkevää, kun mä ajattelin, että mä saan laimennettua sitä matkalla. Tuntuu, että sitä juomalla tulee vaan enemmän jano. Tossa on nyt toi Kittilä 8. Mä mietin, että jos mä lähden tonne, ja jos siitä on edes osa ajettavaa, niin onko se parempi reitti kuin se, mikä on 25 kilsaa nyt jäljellä? Tuskin on parempi. Suunnitelmahan oli se, että osittain saattaa olla vähän hidasta, mut Kittilä on kumminkin matkan varrella, että siellä olisi tankkauspiste. Ja periaatteessa nyt, jos tuo reitti pitäisi millään tapaa niin kuin putinsa, tai olisi pyörällä kuljettavaa, niin tos kun 8 kilsaa ajais, vaikka se olisi polkua tai semmoista niinku ulkoilureittiä tai jotain, niin puolisen tuntia. Jos tää on tätä löysää soraa paljolti, niin on melkein 2 tuntia, 1,5–2 tuntia. Kittilää. Missä vanha kunnon spedulipa tollaseen p***pää? Tuu. Siis mulla olisi niin paljon mennyt hermot jo aiemmin, mut mä lohduttaa tosi paljon, että tästä tulee varmaan tosi hyvä video kuitenkin. Mulla olisi mennyt ajat sit niinku todella paljon hermot. Nyt meni vaan, sattu pyllyy, kun kaatui kiven päälle. Onpa tylsää päästä tähän joutua asfalttitielle. Oikein niinku harmittaa. Tuli tässä mieleen, että ei se maantielenkkikään tää varmaan ihan huono vaihtoehto ois ollut. Maastopyörä tulee vasta muun porukan kanssa huomen illalla tänne, niin se ei mahtunut omaa autoa kyllä millään. Tää on tää nyt elämyksellisempää. For sure. Kittilä 10. Punaisia päin. Luvalla. Ollaan takas reitiltä. Mä en tiedä mitä tää
GoPro äsken sekos. Ei näyttänyt hieno T-risteys, meni ohi suin. Nyt sit kauppaa hakee, ehkä kuplavesi ja jäätelö. Sitten pitäis miettiä, että jatketaanko reitin mukaan vai ajetaanko vaan isoa tietä suoraan takas Leville. Elämä on yhtä oppimista ja kasvamista ja välillä pitää nöyrtyä. Se on tosi nolo, ettei saa sitä 100 kilsan lenkkiä täyteen. Mut nyt puuttuu vähän dataa tosta. Vajaa 62 kilsaa näyttää ja vajaa 4 tuntia vartti. Mun menee tästä vielä tunti hissukseen, kun ajelee tonne leiripaikalle. Saataan jopa pysähtyä oluelle jossain välillä. Ei oo varma, mut se on mahdollista. Mulle tulee kumminkin niinku, vaikka tosta nyt puuttuu sitä dataa vähän, mä en tiedä kuinka paljon, mut vähäsen, niin tulee yli 5 tuntia liikunta-ajaksi. Onhan sitä siinäkin. Ei se oo 100 kilsaa niinku ollenkaan, mut jatkuhan niitä laskee niitä tuntejakin. Saavuttiin maalialueelle väärästä suunnasta, väärää reittiä, mutta tuossa oli loppuhuipennus kumminkin. Käydään nyt vielä sen verran. Mä oon kyllä ihan saakelin loppu. Offroad. Joo. Eipä oo tullut paljon tätä löysää soraa tänään ajettua. Täydellä sydämellä messissä. Otetaan vähän täältä loivan penkan kautta vauhtii. Tää on itse asiassa se reitti, mitä piti tulla alas täältä, mutta mistä näistä nyt tietää? Tylsää asfaltti. Maistui niin paljon enemmän tuo työntäminen kyllä. Kyltti. Haluamme säilyttää luonnollisen tunturimaiseman mahdollisimman koskemattomana. Kivien kerääminen kielletty. Luonnollinen poropolku toppi. Maistuu. Täällä on näköjään leiriytymässäkin jengi. Ainakin tuolla on pyykit kuivumassa. Chicken line. Ei oo leipiä enää. Oho. Siihen jäi. Tuolla ihan topissa on joku työmaa-alue. Mä en sinne mene, koska mä oon kuulijainen kansalainen. Ei mennyt polkemaan. 5,5 tuntia varmaan ylikin oltu liikenteessä. Sitten alas vielä. Aikamoinen elämysmatka. Kiinnostaa nyt se enduro taas parin päivän päästä. Elämyksineen taas. Tietenkin tosi paljon.